Tässä on tätä lomasaarta, sukusaarta nyt. Ajattelin laittaa tähän filmille. Tää on nyt sit niinku saari. Tänne mennään sit niinku siltaa pitkin. Tässä on tää Niva, nyt sanovat Nivaksi tätä. Tää menee Valakeisesta, isosta Valakeisesta, ihan Liekkuvalakeisesta ja sitten jokia myöten Kirkonkylään. Joo. Ja sitten tuo selkä avautuu sitten Paasselälle tuo. Niin tota, se on sellainen valtava iso Saimaan Paasselkä. Tää silta kunnostettiin mun pari vuotta sitten. Se on nyt hyvässä kunnossa. Kestää rekat ja kunnossa. Kestää rekat, joo, ajaa. Tuossa on jännää tuo, kun se on tolleen tuohon suolle kuivunut tuo. Puu. Sanoit, tästä alkaa tää suolle. Tästä alkaa tää saari, sillä on liikennemerkkikin. Kielletty ajosuunta. Ajoneuvolla ajo kielletty. Se on vaan väärällä puolella, se on vasemmalla puolella. Tie on kuin rautatie niin. Joo. Ei. Tässä nyt kohta tulee tää ensimmäinen mökki tässä vasemmalla. Osti tämän tontin joku, joka on jotain sukua sitten kummiskin tälle appiukolle. Paljonhan, monta vuotta sillä menikö se rakeista? No, sillä kolmiin. Pikkumökki tuossa, jossa sä asut rakennusajat. Joo. Mahtava silta sellainen, laituri. Joo. Melkein 60-70 metriä pitkään. Joo. 50 metriä. Se on oikein kierretty jenkatappiloilla pitkällä tota vaijerin päässä siellä. Niin painava mies. Se, ne pyörittivät maahan ja ei sitä jäät ole käännetty. Joo. Tässä mennään. Tässä on nyt meka-auto, on tuo appiukoauto ja siellä se on mökki. Mut mikäs tää seuraava on sitten? Matti on tämä velipoika. Appiukon velipoika on seuraava mökki tässä. Entäs tämä mökki, Pekka? Mikäs tää? Ei oo. Heikin pojan mökki, yhden veljeksen mökki on siellä. Matti ja Marja lukee siinä. Traktorit ja kaikki. Tuolla on traktorikopit ja puupajat. Joo. Ja sitten on tuo Heikki Sedän poikki. Tuo Eikan poika Markku. Joo. Eikö tässä ollut Heikki Sedän? Ei, kun se on sen. Ai, se on tuolla. Joo. Tässä on tuo tätä mä en muista. Matti ja Marko tehnyt vähän katossa tuohon traktoriin. Ja sitten on tuo tähystyskoppi, katselevat sirviä tulo tuohon aukolle, niin kuvailevat. Niin joo. Ja karhuja täällä on kaksin kappaleen liikku. Toinen oli ollut saaressa, toinen tuolla mantereen puolella. Oli uinut tänne saareen. Kertovat. Tuolla on, tässä on. Markon mökki. Ai jaa, se on tämä. Joo. Tuolla joo. Heikki näkyy tästä viisottaa. Joo, tuolla. Joo. Tuolla on Heikki. Joo. Tuo Heikki jo. Heikki on pojien jätti se, kun
antanut silloinkaan hakata niin kuin muita hakattiin. Niin. Eikä ne jää tähän. Mettä, mutta eihän tuo voi ihan se jättää heittää. Joo. Sitten on Ville seuraava. Aha, tää? Niin joo. Täällä on Ville. Myikö ne tän sitten kun? Myikö, joo. Ei se ollut kuin yksi poika ja muija, niin ei ne pintinyt pitää tää. Joo. Siinä on sellainen lapsiporukka, niin tuota kyllä. Ja siinä järvelle kuuluu uitti ja joo. Veissä pulja on. Ja vielä sitten jatkuu tästä eteenpäin kohti tätä Appiukon tätä syntymäkotia. Eikö se ole sun syntymäkotia? On, joo. Joo. Se on vähän niin kuin sellainen pääpaikka siinä. Jääpi tuonne oikealle. Joo. Ja se on nyt kanssani iän muuta myivät pois sen ja se on nyt vieraalla sitten. Vastikään tänä keväänä. Se on just tuon oikealla puolella järvi, niin sen rannalla on sauna. Joo, hieno paikka on. Vasemmalla täällä tulee sitten tuo Esson toinen herrapuolta. Aha. Sehän on. Meeri, minkä alan miehiä se tämä? Toniko. Niin. Lukko Seppä on jo. Aha. On jo. 40 työmiestä. Se on se, mikä on ollut siellä televisiossa. On. Joo. Se oli Huomenta Suomessa. Niin. Mulla oli se kiintolevy. Markus on kanssa sellainen, että ulkomailla aina joutuu käymään usein. Joo. Tuolla on nyt tää punainen talo, se on se kotitalo tuolla. Siellä on rantasaunat siinä sitten ihan lähellä. Jaha, tässä nä. Talvella tästä meni joskus tuota jäätie, niin pääs oikaisemaan paljon. On, ei tehdä huomioon nyt. Ajetaan tässä Mäkkälän. Aha. Jätetään tuossa. No niin. Tää on vähän erikoinen palatsi. Mie en oo tässä käynyt ollenkaan. Tämähän on jännä mökki. Tää on kuin teollisuusrakentamis. En ajakkaan, kun mie nyt ajetaan tässä vajakkaan. Nää herrat tekee vähän julomempia. Siellä on rannalla isot asanteet laavassa. Tää on vähän kuin teollisuushalli. Niin. Se on järvelle taas sitten ikkuna. Tässä ei paljon. Joo. Siinä on kaikki noi kamerat. Tai meidät on tunnistettu jo. No niin. No tuonne koitpaikan pihaa päähän siellä. Kamerat, mikähän ukko siellä kävi, mikä ihmeen auto oli. Ja tuolla on taas sitten, mikä tää oli tää järvi? Metsävalkia, joo. Tässä ollaan jo Nivasuulla tässä kotipaikan takana. Niitä pituutta oli se yli kilometri. Eikö se ollut? 1600 metriä. Herra, melkein 2 kilometriä. Se on sitten kaupoina sitten. Joo. No niin. Tässä oli tää. Tästä on muutama 100 metriä tuonne siellä tuloiselle mutaan. Josta ei yli riukuja pitikin. Joo. Sitä alkaa paasselkä siitä. Siinä on niin vaan pitkä rikanta paasselkä. Siitä pääsee niinku Savornan kirkolle ja menee. Joo. No nyt. Kiitos, että saaks olette seurata.
On vielä hyvän näköistä puuta siellä, mitä on. On. Pystyyn tuossa on pitkään. Täällä niitä honkia huumisee. Pekan sydänmailla. Siellä sitä ollaan reippaina poikia tukkijoilla mailla. Savossa ollaan, Savon sydämessä. Tuolla aukon tuolla puolella niin on sellainen vuori, jossa oli ennen kyläläisiä paljonkin laskemassa ja suksia katkomassa siinä. Ja. Sen verran jyrkkä lopussa oli. Joku oli vaan yksi toi Peltolahden poika, niin se kyllä kykötti kyyryssä, niin jäädä asioita. Nämä muut melkein kynti nenäin. No niin, jos nyt sitten palaillaan taas sitten astialle toisella kertaa. Jaha, sitten katsotaan näitä rantanäkymää tästä lomapaikasta, rantanäkymää. Pekka ja Meeri meni tuonne jo. Tämä on maalattu justiinsa tämä rantamaja tässä näin ja tänä keväänä. Joo, niin kyllä on upea nyt, kiva katsella sitä. Annen pitäisi kohta tulla. Tuossa on autot sitten ylhäällä ja noin on kaksi koivua, kun portit tänne järvelle sitten. Noin ikkästi. Tässä taas tällaista pätkää. Mennään nyt tuohon tätä näkymää tätä. Tänne järvelle. Ai, kun se on vastavalotilanne tuo. On niin kova vastavalot. Miten se tänne näkyy? No ne. Hyvä. Tällaista.